Morjes. Tänään ajattelin ihan pienen pätkän vetää aiheena kirjat ja kirjallisuus. Tai ehkä oikeammin lukeminen. Lukemisesta täytyy aina välillä vähän elvistellä ja kehu itseään, kuin hienoja kirjoja lukee. James Joyce Odysseus on tietenkin lempikirja ja venäläiset klassikot tulee luettua joka viikonloppu. Joo. Ja Hamletit ynnä muut Shakespeareit, niin nehän kulkee koko ajan olkalaukus mukana. No, ei mitään, on ne hyvää luettavaa. Ja voihan siihen pistää, en muista kyllä tekijää, mutta tuota, niin vaikka Lokki Joonatan, niin siihen joukkoon kelpaa oikein hyvin. Joo, mutta tämän videon tarkoituksena on vaan korostaa omaa hienouttani. Mä luen vaimolle ääneen, kuten olen varmaan ennenkin sanonut, ja olen lukenut Walter Kilven Alastalon salissa hänelle ääneen. Se oli hyvin, hyvin mielenkiintoinen ja hauskakin kirja, kuten myös nyt luettiin Kirkolle teos. Tai no, puuttuu siitä ton verran lopusta, mutta on se nyt melkein kokonaan luettu. Niin, lääkehälytys sekoitti pään. Niin, mulla on tekstiilitusse ja ajattelin, kun mulla on valkoisia teepaitoja on, niin mä kesäksi kyllä teen semmoisen paidan, kun näitä on olemassa paitoja, joissa lukee, olen lukenut Alastalon salissa, niin mä teen semmoisen paidan omalla käsialalla. Olen lukenut Alastalon salissa ja Kirkolle ääneen. Ne on kyllä kirjoja, jotka on vähän vaikeita paikotellen. Sanasto on aika muisen rikasta ja moniulotteista. Ja kyllä mä suosittelen. Kyllä se pieni vaivani, kyllä siitä hyödyn ja hauskuuden löytää paljon muutakin. Sanoja, siellä on vähän vaikeita tämmöisiä kyllä, kaikkia, joita ei ymmärrä, mutta et jonkin verran apuna ja aika isona apuna on ollut, mutta Leena Järforsi mulle lähettämä sanakirja, kiitos vaan Leena, käytössä on jatkuvasti. Tossa en tarvinnut sitä sanakirjaa, tänään viimeinen sana, minkä mä siitä kirjasta opin, on sana hursti. Mun tuli ensimmäiseksi mieleen tietenkin ruoka-avun järjestäjät, mutta Tiina kertoi, että hursti on kangasta. No, en mä sitä ensi viikolla enää muista, mutta nyt mä muistan vielä. Että tämmönen pieni kehuminen. Seuraavaksi meinataan ääneen lukea, kukahan tämä kirjailija oli, en muista. Itämeren auriteoksen tekijä on kirjoittanut muitakin kirjoja. Mulla on Suomalainen Plus-sivustolta sinne ladattuna 3 kirjaa ja ne varmaan vedetään pötköä sitten seuraavaksi, kun ei tätä ääneen lukemista lopeteta. Se on aika mukava yhdessäolon hetki. Suosittelen. Ei hassumpi harrastus. No, kai nyt parempikin on, mutta paljon huonompi. Morjes.